Mobiilioppiminen kenelle? Valmistavaan koulutukseen, kiinteistöpalvelujen perustutkintoon. Mikä lisäarvo mobiililaitteilla oli oppimisessa, Leo? Opiskelijat tukivat toinen toisiaan ja näin heterogeenisen opiskelijaryhmän erot tasoittuivat. Mitä mobiililaitteilla tehtiin? Kiitos kysymästä, Leo. Mobiililaitteiden avulla valmistauduttiin asiakaspalvelun tutkinnon osaan, joka koostui 4 konkreettisesta työtehtävästä, eli asiakaspalvelukokonaisuudesta. Sari, mitä lisäarvoa sinä huomasit mobiililaitteiden tuovan? Hyvä, kuin kysyit, Leo. Eli tietoa voitiin luoda, muokata ja jakaa yhdessä kouluttajien ja opiskelijoiden kesken. Toinen hyöty mobiililaitteista oli se, että yhdessä reflektoituun tietoon voitiin palata myöhemmin. Leo, milloin mobiilitoteutus tapahtui? Kokeilu kesti kevätlukukaudella kokonaista 5 viikkoa. Jaahas, mitäs lisäarvoa mobiililaitteilla silloin oli? Mobiililaitteet mahdollistivat yhteisen ja yksilöllisen ajasta ja paikasta riippumattoman oppimiskokemuksen. Mitä haasteita, Sari, sinä huomasit mobiilioppimisessa? Yksi keskeinen haaste oli sitoutumisen haaste. Eli totesin, että ennen laitteiden jakamista jokaisen tulisi tarkastella omaa asennoitumista mobiilioppimista kohtaan.